Tervehdys kaikille täältä Karennetiltä Outokummusta. Karennet on tämmöinen valokuitua rakentava yritys, joka on perustettu alun perin tänne Outokumpuun, mutta nyt meillä on sitten jo laajentumista tulossa tuonnekin Viitasaaren suuntaan ja muutama muukin paikkakunta on ollut kiinnostunut siitä meidän aatteesta rakentaa valokuitua myös niille alueille, johon tämä markkinaehtoinen rakentaminen ei koskaan toteudu. Minä olen tosiaan Piirosen Marjo ja minä olen ollut täällä Outokummussa nyt 3 vuotta, koska minä jo olen ollut. Ja nyt meillä on sitten uutena alueena alkamassa tuo Viitasaari ja minä lasken tuon Sepon äänen, niin Seppo saa esitellä tässä kohti itsensä, niin jatketaan sitten tästä valokuidusta muuten. Seppo, ole hyvä. Joo, tervehdys. Mä olen Seppo Peetiläinen ja mä olen täällä Karennetin asiamiehenä tai tämmöisenä markkinamiehenä, selvitysmiehenä toiminut nyt viime kesästä asti Viitasaarella. Pyrin niin kuin selvittämään halukkuutta tähän valokuidun kiinnostusta ja halukkuutta siihen liittymiseen ja näin poispäin. Ja ihan hyvin on mennyt toistaiseksi vielä ainakin ja toivotaan, että tässä saadaan Viitasaarellekin valokuitu rakennettua. Eli voidaan vaikka ensimmäisenä ihan keskustella siitä, että mitä eroa valokuidulla on ihan tähän mobiiliverkkoon. Eli tämä yhtälöhän on siinä, että tuo mobiiliverkkohan on kovinkin kattava muuten, mutta sitten se, että sehän ruuhkautuu kovinkin helposti. Nykypäivänä niin paljon kaikkia asioita on siirtynyt tuonne nettiin, että tehdään paljon etätöitä, nuoriso tarvitsee koulussaan, paljon pelataan, sitten on myös paljon tämmöisiä valvontaa ja muuta, mitä voitaisiin netin kautta tehdä, mutta siihen vaaditaan vakaa valokuitu. Eli silloin, että se nettiyhteys on vakaa, niin se helpottaa ja varmistaa sitten, että voidaan esimerkiksi äsken Sepon puheessa näkyy se, että kun liittymä ei toimi oikein hyvin, niin välillä näkyy vain rakeita ainakin minun kuvaruudullani, että sitten kun päästään valokuituun, niin sillä ei ole merkitystä, että paljonko muut käyttää ympäristössä kuitua tai minkälainen ilma on tai muuta, vaan se yhteys on aina sitten niin kuin vakaa. Ja esimerkkinä vaikka siitä, niin kertoisitko sinä Seppo, että mitä hyötyä on esimerkiksi ikäihmisille valokuidusta? Ikäihmisillähän on tulevaisuudessa ja tälläkin hetkellä on jo saatavissa aika paljon tämmöisiä hoivapalveluita ja etäpalveluita. Etälääkäreitä tulee ja esimerkiksi Viitasaarella on nyt käytössä jo tämmöinen lääkkeiden etäannostelu, että kotiin tulee tämmöinen automaatti, mikä antaa sitten tiettynä kellon aikana avaa sieltä luukun ja siltä sitten kodinhoitaja sanoo, että otapa Matti nyt lääkkeesi ja jos Matti ei näytä liikahtavan ja ottavan lääkkeitä, niin sen jälkeen sieltä huomaudellaan, että nyt pitäisi oikeasti tulla ottamaan niitä lääkkeitä. Ja sen jälkeen, jos ei sitten vieläkään tapahdu mitään, niin voi tulla, että kodinhoitaja tulee sitten paikan päälle katsomaan, että onko Matilla kaikki hyvin. Tämmöisiä palveluja on esimerkiksi Sarjolla. Sitten on myöskin tietenkin tärkeää, että pystyt pitämään yhteyttä vaikkapa lapsiisi, lasten lapsiisi, naapureihin, tuttaviin, tämmöisen vakaan valokuitu-nettiyhteyden kautta. Ja myöskin sitten telkkaripalvelut voi toimia hyvinkin häiriöttömästi ja pystyt katsomaan semmoisia kanavia, mitä ei välttämättä sitten kaupallisesti ole saatavilla. Tämmöisiä hyviä puolia on olemassa. Mutta sanoppa Marjo, että minkä takia sitten tämä valokuitu auttaa sinua asumaan kotona pitempään, kun sulla on valokuitu siellä huushollissasi? Joo, siinähän on niin, että myös terveydenhuolto panostaa kovasti siihen asiaan, että saataisiin nämä etäpalvelut toimimaan paremmin. Että esimerkiksi voidaan laittaa liiketunnistimia, millä huomataan, että jos ikäihminen ei ole määrättyyn aikaan mennessä liikkunut siellä huoneistossa, niin voidaan vaikka niillä valvontakameroilla katsoa, tai sitten on niin, että voi tulla hoitaja katsomaan, että mikä on vialla, koska kyllähän se on ihan todella niin kuin harmittavaa ja omaisille myös hyvin stressaavaa, jos ei tiedetä, että mitä siellä tapahtuu siellä ikäihmisen luona. Että tällä pystytään niin kuin turvaamaan sitä ikäihmisen asumista pitempään siellä omassa kotona, koska kyllähän nyt on niin, että ainakin meillä täällä Outokummussa tuo ikäpyramiidi on niin päin, että meillä on paljon vanhuksia ja vähemmän nuorisoa, niin meillä ei hoivapaikat tule koskaan olemaan, niitä ei ole koskaan riittävästi, niin me tarvitaan sitten tukea siihen, että ihmiset pystyvät asumaan kauemmin kotona. No, kerropas sinä Seppo sitten vaikka sitten, että miten se on lapsiperheet, että miten siellä se perherauha saadaan paremmin pysymään sitten, kun nettiyhteydet toimii?
Siellä varmaan aika monessa perheessä pelaillaan kaikenlaisia nettipelejä ja kaikkia tämmöisiä juttuja tehdään, niin tämä valokuituhan takaa semmoiseen pelaamiseen, voi sanoa, että rajoittamattoman kaistan, että siellä vanhemmat voi käyttää omia pankkipalveluitaan ja katsella jotakin omia juttujansa, lukea iltasanomia, kun nuoriso pelaa pelejä. Ja pelien pelaamisessa esimerkiksi tämä on hyvinkin tärkeä tämmöinen niin kuin tämän valokuidun viiveettömyys, niin pelit luistaa paljon paremmin ja nuoriso pysyy paljon paremmalla päällä myöskin. Mitäs sitten, Maria, jos nyt tätä valokuitua ei nyt hankitakaan, niin minkälaisia seuraamuksia tai minkälaisia haittapuolia siitä on sinun mielestäsi? No siinähän on semmoinen, että tämä meidän 99 € rakennustarjous, johon kuuluu tosiaan avoimet käteen rakentaminen, plus sitten vielä kaikki nuo laitteistot ja langaton reitit, niin sehän on todella edullinen. Ja sen mahdollistaa vaan se, että meillähän tämä omistuspohja on osuuskunta. Ja me tehdään niin kuin tämmöistä tavallaan paljon töitä sen eteen, että ihmiset vois asua siellä, missä he haluaa. Eli samat palvelut olisi myös tänne maaseudulle saatavana kuin keskustoihin, niin totta kai me rakennetaan myös keskustoihin, koska kaikilla on mahdollisuus tähän samaan yhtälöön, että me ollaan osuuskunnan perusta on tasa-arvoisuus, että se on sitten kaikkialla sama, niin nyt jos sitten ei lähde mukaan, että se kerkiääkin sitten se kaivukone mennä siitä omasta tiehaarasta ohi, eikä ole sitä varannut sitä liittymää, niin sen hinta kerta kaikkiaan, kun se menee sitten niin kuin markkinaehtoiseksi hinnaksi, niin siihen lasketaan sitten se, että kun koneita joudutaan siirtämään ja miehet tulla töihin, niin se hinta nousee tosi paljon. Ja meillä täällä Outokummussa, kun me ollaan aloitettu rakentaa, että me viime kesänä jo rakennettiin, niin nyt on jo muutama tapaus ollut semmoinen, että hyvin harmillista, että sitten on tullut jälkikäteen, että sitten vasta on sanottu, että hei, kyllä se kuitenkin meidän lapset sanoo, että meidän se pitäisi ottaa. Ja sitten kun on keritty mennä ja ohi, että vielä on onneksi niin, että työt mikään alue ei ole vielä loppuun asti käsitelty, että pystytään sitten kuitenkin tulemaan vastaan siinä, mutta kannattaa olla hyvissä ajoin mukana, koska silloin varmistaa sen edullisimman. Ja myös se, mikä on tärkeää, että jokainen tilaaja on tärkeä. Tämmöisessä osuuskuntaperiaatteella niin aina varmistetaan tavallaan sen koko alueen se verkko sillä, että jokainen lähtisi mukaan, kuka vaan kuinkin. Sitten myös se, että tulevaisuudessa meillä on hirveän tärkeää, että jos vaikka me ei asutakaan siellä, missä me nyt asutaan, niin meidän on helpompi myydä se talo, koska sinne voi tulla tosiaan joku lapsiperhe tai tämmöinen, joka tarvitsee tehdä etätöitä, niin se on iso asia siinä kohtaa sitten, että sulla on se valokuitumahdollisuus siellä kotona. No, paljonko tämä valokuitu sitten maksaa? Tämän valokuidun varaaminen ei maksa yhtään mitään ja minkälaisia ennakkomaksuja ei peritä, niin kuin joskus aikaisemmin on tapahtunut. Sä maksat tämän liittymämaksun 99 € sitten vasta, kun sinulla on tämä liittymä toteutettuna ja se on toimivana sinun kotona tai mökillä. Tämän näin halvan hinnan mahdollistaa EU:n maaseuturahaston tuki, joka voi olla jopa 65% kustannuksista ja myöskin Viitasaaren kaupungin tuki ja takaus näihin rakennusaikaisiin kustannuksiin. Sitten kun sulla on se liittymä käytössä, niin siinä on 3 liittymämahdollisuuksia. Omakotitaloihin tai pienille yrityksille tarjotaan 39,90 tai 49,90 kuukausimaksulla liittymiä ja sitten kesämökeille on tarjolla 29,90 kuukausimaksulla liittymä. Liittymien hinnat riippuu niiden liittymien nopeudesta. Ja sitten kun se liittymä on sinne rakennettu, niin sinun ei tarvitse sitä ottaa välttämättä käyttöön heti, vaan sä voit käyttää läpi loppuun semmoiset liittymät, jos sulla vaikkapa joku mobiililaajakaista on käytössä ja sä et voi sanoa sitä irti, niin sä voit sitten käyttää sen loppuun sen mobiililaajakastan kiinteähintaisen osuuden ja sen jälkeen vasta ottaa käyttöön tämän laajakaista liittymän valokuidun. Siinäpä tärkeimmät. Esimerkiksi noille mökeille ja tämmöiset puhutaan, että minkä takia esimerkiksi mökille, että kun siellähän käydään niin kuin harvemmin, mutta se on aika tärkeä asia, että nykypäivänä varsinkin niin on ilmalämpöpumppuja ja valvontakameroita esimerkiksi, mitkä sä voit laittaa siihen verkkoon, kytkeä sitten siihen Fifi-verkkoon ja sä pystyt sitten katsomaan, että mökillä tosiaan ei käy
laittomia kävijöitä ja sitten myös sen, että laitat sitten lämpöpumppua. Se on aika taloudellista, että sä laitat vasta sen peruslämmön vähän korkeammalle, kun sä olet tulossa sinne mökille. Että siinä, ja onhan se kiva mennä lämpimälle mökille sitten, että siinä on paljon semmoisiakin asioita, mitä on. Ja esimerkiksi maataloushan on myös niin, että nykyään kaikki on niin tietoteknistä, että maataloudessa tarvitaan ehdottomasti toimivat. Se on meille koko kansakunnalle tärkeää, että meillä olisi vielä paljonkin noita toimivia maatiloja ja hyö tarvitsee sitten myös hyvät yhteydet, niin kuin yritykset myös, että meiltähän saa myös yritysliittymiä ja sittenhän meillä on myös, että tarjotaan valokuitua taloyhtiöille. Ja siitä voi sitten multa tai Sepolta pyytää tarjousta, että sekin on hyvin semmoinen yksinkertainen laskukaava, millä se tehdään. Ja myös taloyhtiöille on erityisen tärkeää, että kehitytään ja pysytään mukana kehityksessä. Ja myös se, että saadaan sitten asuntoja myytyä ja vuokrattua, niin toimivat nettiyhteydet on siihen eritoten tärkeä pointti. Olisiko Sepolla vielä jotakin, mitä haluaisi nyt tuoda esille tässä esimerkiksi Viitasaarella, kun siellä on vasta tämä hanke menossa, että miten saataisiin vielä enemmän. Siellä on kyllä, täytyy myöntää, että hyvin aktiivista ollut tuo tilausten tulo, mutta millä saataisiin vielä innostettua lisää porukkaa, että päästäisiin jo tammikuussa tekemään ensimmäistä kyläverkkohanketta? Sepä on 1000 taalan kysymys, Maria, ja toivon vaan, että ihmiset, niin kuin äsken mainitsitkin, tämä osuuskuntaperiaatteen, jota mahdollisimman moni vaan ilmoittautuisi tähän halukkaaksi ja kiinnostuksen tähän valokuituun, koska tämä Viitasaarellahan tämä on tämmöisessä selvitysvaiheessa vielä. Ja nyt kartoitetaan niitä paikkoja, mihinkä valokuituhalukkuutta on eniten. Ja sitten varmaan rakennushommat aloitetaan juuri niiltä alueilta, mihinkä sitä halukkuutta on tullut eniten. Ja mitä useampi ihminen ilmoittautuu sinne Karjalanetin nettisivulle valokuitusta kiinnostuneeksi, niin sitä suuremmalla todennäköisyydellä se kukin alue sitten päätetään rakentaa myöhemmin. Tämähän vaatii vielä Viitasaarella kuitenkin sitten kaupunginhallituksen ja kaupunginvaltuuston päätökset, että saadaan välirahoitukset tehtyä tähän rakentamishommaan, mutta se, että mihinkä suuntaan sitä lähdetään rakentamaan, niin tosiaan riippuu siitä ihmisten aktiivisuudesta, ja toivon, että ihmiset olisivat tosi aktiivisia ja ajattelisivat ei pelkästään itseänsä ja nykyistä hetkeä, vaan myöskin tulevaisuutta ja mahdollisia tulevia käyttäjiäkin siellä kiinteistössä. Olisiko meillä vielä muita juttuja tässä, Marjo, käsittelemättä tässä videossa? No me voin sen verran kertoa tästä, että meillä tosiaan Outokummussa viime kesänä päästiin rakentamaan ja meillä on nyt 200 kilometriä rakennettuja runkoverkkoa ja saman verran vielä reilusti olisi ensi kesälle ja sitten totta kai käyttöönotot päästään pikkuhiljaa aloittamaan tässä talven aikana ja muuta. Ja täälläkin vielä nyt sitten ehdotan kaikkia nyt, että vihoja viimein varaavat sitten sen liittymän ennen kuin se kaivuri tosiaan. Ja se pitää sanoa, että kaivuri on ollut paras myyntimies tälläkin alueella, että ihmiset sitten viimeistään on huomannut, että kun se kaivurin vilkku alkaa näkyä siihen ikkunaan, että nyt olisi aika ja hyvä niin, ihan mahtavaa, että tämä on hyvä asia. Tämä on esimerkiksi mun mielestä Outokummulle saadaan semmoista tavallaan hyvää uutta driveakin ja tänne on jopa meidänkin kylälle tuonne, kun nyt on jo rakennettu, niin sinne on jo uusia lapsiperheitäkin tulossa, että tämä on semmoinen tulevaisuuden juttu ja toivottavasti kaikki lähtee mukaan. Ja jos on jotain kysyttävää, niin ehdottomasti mulle tai Sepolle soittamaan ja kysäsemään, niin jos myö ei mitään osata vastata, niin myö etsitään se tieto jostakin ja kerrotaan sitten, että kannattaa ottaa yhteyttä. Kaikki mikä askarruttaa, niin kysästä nyt, että ei harmita sitten jälkikäteen, että voi että kun en kysynyt ja nyt se meni ohi. Juuri näin, Marjo, ollaan 24/7 päivystämässä puhelimen ääressä ja sähköpostin ääressä, että milloinkaan vaan kysymyksiä tulee, niin niihin kaivetaan vastaukset esille. Että rohkeasti vaan kysymään ja tosiaankin pistäkää sinne ilmoittautumisia sinne Karjalanetin nettisivulle, niin saadaan hommat luistamaan. Mutta tässä oli varmaan tämä meidän tietoiskumme tällä kertaa, että kiitoksia kaikille katsojille ja heippa vaan. Kiitos minunkin puolestani ja tosiaan sieltä kannattaa käydä siellä www.karelnet.fi. Sieltä löytyy sekä Outokummun että Viitasaaren sivut ja sieltä löytyy lisätietoja. Totta kai ottamaan meihin sitten Sepon kanssa yhteyttä, niin
tällä me saadaan kuule hyvä verkko sitten sekä Outokummun että Viitasaaren alueelle, niin minun puolestani kanssa kiitoksia ja oikein mukavaa talven jatkoa, niin palaillaan. Hei hei!